on meal preppaus ollut menossa. Kello on jotakin vähän 9 jälkeen illalla. Ja tosiaan ollaan huomenna lähdössä reissuun tonne Savonmaalle. Ollaan siellä 3 päivää. Niin ajattelin, että tässä vaiheessa voisi olla ihan hyvä ottaa vähän videomatskua siitä, että mitä ehkä kannattaa ottaa sinne reissun päälle sitten mukaan evääksi. Tai lähinnä se, että ei tosiaan tarvitse sen kummemmin miettiä kuin ottaa ihan niitä samoja raaka-aineita, mitä normaalistikin käyttää arjessa. Joo. Jaha. Lähdetään liikenteeseen, niin mulla on täällä mun oma ruokavalio. Jos lähdetään, mä mennään ottaa ihan niinku tän mukaiset eväät mukaan. Eli aamiaiseksi mulla on kananmunia. Mä en ihan hirveästi tykkää keitetyistä kylmistä kananmunista, enkä nyt sit välttämättä mistään mikromunakkaastakaan. Niin mä aion nää nyt sitten tehdä paikan päällä. Eli mä sitten siellä Sorsakoskella kautta Kuopiossa, missä nyt sitten ollaankin, niin paistelen nää aamulla. Ja sitten munien kanssa mulla on aina leikkelettä. Sieltä löytyy kalkkuna ja pastraami, härkäpastraami. Molemmat on mitattu. Ja huomenna tosiaan ollaan vielä täällä Tampereella aamulla, niin huomisella ei tarvii olla ampola, vaan sen mä syön täällä. Sitten välipala. Mulla on tosiaan ensin salaatti ja pähkinöitä. Salaatti löytyy täältä huomisen osalta. Noin. Koska siellä on aika paljon tuoreita vihanneksia, niin niitä mä nyt en hirveän monelle päivälle tykkää tehdä etukäteen, koska sit se menee vähän semmoiseksi nahjuseksi. Joo, ja sitten mulla on niille parille muulle päivälle, niin sit mulla on protskupatukka Quest Bar käytännössä, koska siinä on tosi vähän sokeria ja ylipäätään vähän hiilihydraattia. Ja se menee aika hyvin yksin ton protskumäärän kanssa. Ei tässä siis mä saan vähän vähemmän hiilaria kuin mitä mä tuosta salaatista saan. Pähkinät mulla on aina sen salaatin kanssa. Tai sitten sen protskupatukan kanssa. Ne mulla on täällä pussissa valmiiksi mitattuna. Niin kuin kunnon fitnessmuijalla kuuluukin. Molemmille päiville. Ja tosiaan ne yhdet pähkinät on tuolla salaatin seassa. Sitten on päivän pääateriat. Siellä mulla on aina lihaa myöskin. Mulla on nyt aika hyvä tilanne, kun mä saan joka päivä syödä tätä härkäpastraamia. Ja mulla on tosiaan 6 ateriaa. Tässä on niinku 2, 4 ja 6. Osalle päivistä mä oon tehnyt noin kasvikset valmiiksi. Mutta sitten loput mä otan sieltä paikan päältä, että jos siellä on jotakin kasviksia valmiiksi jääkaapissa, saa nähdä jotain sieltä. Tai sitten jos ei ole, niin sitten mä käyn hakemassa tomaattia ja hurkkua ja otan ne loput sitten niistä. Mutta noitakaan mä en tykkää hirveän monelle päivälle tehdä etukäteen, kun ne menee vähän semmoisiksi muusiksi. Sitten osasta näistä purkeista löytyy raajuustoa niiltä aterioilta, missä sitä on. Ja sitten joo, hiilarin lähde mulla on joko riisi, peruna tai makaroni. Mitä sinä nuohoit siellä? Ei puhuta sinun ruuista nyt ollenkaan. Niin riisi tai maissikakut on aika tosi kätevä vaihtoehto reissussa. Niitä ei tarvitse sen kummemmin säilyttää sitten missään kylmässä. Näitä tosiaan, näissä on helppo katsoakin, että yksi riisikakku painaa sen 6,7 grammaa, niin siitä vaan laskee sitten, että paljonko siinä omassa ruokavaliossa niitä sitten on. Että on ihan yksi yhteen riisin kanssa. Ja joo, siinä olikin ne pääateriat sitten. Aamupala, välipala, 2 pääateriaa. No sitten on enää iltapala. Siinähän mulla on yleensä toi puddingi, koska olen herkkuperse. Mulla on esimerkiksi munakas siellä vaihtoehtoja, mutta ei niitä kananmunia ihan niin kuin joka aterialla jaksa syödä. Niin. Mä oon sitten ostanut tällaiset kätevät annospussit. Perjantai-iltanahan me ollaan jo takaisin kotona sitten, niin mä oon hyvin tarkkaan katsottu, että sinne ei tarvii enää annospussia, vaan sitten mä voin syödä tätä mun normipuddingia. Nää on muuten ihan sairaan hyvän makuisia ainakin, jos niin kun tosiaan tykkää makeesta.
niin toimii. Ja noin on se 30 grammaa, mikä on yleensä aika perus niin kuin kenellä tahansa se annoskoko. Nämä sekoitan sitten mantelimaitoon. Mantelimaidon mä otan mukaan. Tai ostan sitten huomenna jostakin, jos en jaksa raahata sitä täältä. Sitten iltapalalla on marjoja. Nämä pöllin joko mieheni, äidin eli tulevan Anopin tai sitten oman äidin pakkasesta. Ja sitten mulla on mantelit. Nekin on täällä annospusseissa. Ja siellä löytyy magnesiumitabletit ja kalsiumtabletit molemmat. Kalsiumia mulla on nyt sen takia ravintolisänä, koska mulla on niin vähän maitotuotteita ruokavaliossa. Sitten siirrytään tähän upeaan torniin. Nämä on muuten ihan hemmetin käteviä, joko tällaiset smart shakeit, missä tulee näitä lokeroita tai sitten jotkut muut tämmöiset vastaavat pienet purkit. Täällä ylimmässä mulla on palkkari. Eli aion treenata siellä yhtenä päivänä siellä reissussa. Huomenna mä käyn vetämässä normaalisti oman treenin täällä. Sitten torstai tai perjantai on jompikumpi on lepopäivä. En ole vielä päättänyt, mutta jompana kumpana päivänä treenaa. Niin siellä on tää palkkari sitten mukana. Sitten täältä seuraavaksi löytyy suolat. Huomiselle aterialle mä oon jakanut jo suolat. Mut sitten 2 päivän aterioille mulla on niin näissä 2 purkissa. Ja sitten mä lipottelen ne sieltä suoraan annoksiin. Sitten mulla on iltapalalla aina glutamiinia. Löytyy näistä 2 purkista. Ja sitten täällä viimeisessä purnukassa on aamun vitamiinipläjäys. Siellä on tosiaan omegat molemmille päiville, sitten D-vitamiini, sinkki, B-vitamiini ja monivitamiini ja C-vitamiini. Mä tykkään itse ottaa noista mansikan makuisista Pore-tableteista ja sekoittaa veteen. Nyt tää nyt on näin pieni purkki. Niin tää menee ihan kätevästi vielä matkassa. Sitten muutenpa mä en oikeastaan tarvii muuta mukaan kuin ton kreatiinin. Sitä mä syön kumminkin joka päivä. Niin se tarvii olla mukana erikseen. Ja olikohan vielä jotakin muuta? No joo, sitten toi aminohapot. Niitä mä syön joka aterialla tällä hetkellä, kun on dietillä. Niin, näitä ei viitti sillä ihan monta niitä purkkeja. Tulisi 15 eri purkkiin ripotella 3 grammaa. Ja kulkee ihan kätevästi tässä yhdessä pienessä purkissa mukana. Ja sieltä itse saa mun treenin aikaisen juoman myös sitten. Eli tällainen yhteenvedettynä. Niin kyllähän tää niin reissun päälle lähteminen tiukalla ruokavaliolla, kyllä se vaatii semmoista tiettyä järjestelmällisyyttä ja suunnitelmallisuutta ja niin pitää just miettiä, että syönkö mä kotona vielä tän ateriaa vai onko mä silloin reissussa ja näin. Ja toki mulla nyt on se hyvä puoli tähän reissuun lähtiessä, että mä pystyn käyttämään jääkaappia ja hellaa ja näin. Mä voisin tehdä vaikka noin kaikki ateriat siellä, mutta en mä sit jaksa härvätä. Mä kotonakin teen niin useamman päivän ruuat aina kerralla. Että ei tarvi joka päivä olla siellä nyrkin ja hellan välissä. No ei vaan. En siellä minä ole muutenkaan. Okei, no niin. Nyt meni suuraitelle. Mutta joo. Anyway. Joo, niin. Mutta jos on myös sellainen tilanne, että ei ole jääkaappia, ei ole mahdollisuutta kokata, niin tosiaan ne proteiinipatukat toimii hirveän hyvin, pähkinät. Sitten just näille pääaterioille, niin mä voisin syödä myös tonnikalaa. Ja sitä ei tarvitse säilyttää missään kylmässä. Sitten jos niin kun, totta kai haluaa niitä vihanneksia, niin voi ostaa jostakin niin kun huoltoasemalta sitten niin kun vaikka tuoreita kirsikkatomaatteja tai muuta. Ja just noita riisikakkuja. Ja sitten niin kun, no iltapalaksi menee just noin puddingit, mantelimaidolla, ne on kaikki sellaisia, mitä ei tarvitse säilyttää oikeasti kylmässä, eli se kylmä säilytyskään ei ole ongelma. Toki voi myös laittaa kylmälaukkuun ja näin, että sekään ei ole mikään ongelma. Loppujen lopuksi oli tarkoitus sanoa, että sulla on joku tiukka ruokavalio, niin sä pystyt noudattaa sitä aivan taatusti myös reissun päällä. Se niin joka paikasta saa tuoreita, hyviä raaka-aineita ja saa myös
kun vaan pitää niinku vaikka vaakaa mukana, niin kyllä sä saat mitattua ne ihan niinku tarkalleen. Että ei sen puolen hämminkiä. Toki se nyt vaatii just sitä vaivaa, vaatii sitä, että sä suunnittelet ne etukäteen, mutta se kyllä kannattaa. Paikan päällä on huomattavasti helpompi ja sit sä et niinku ole jossakin Aksilla maksamassa sitä 12 euron köyhää nuhjusta burgeriateriaa, jossa on sit vielä ihan typerät, löysät, paskat ranskalaiset. Ja sitten sua vaan vituttaa, että sinne meni 12 euroa ja mitä sai. Nälkä on ja ei edes maistunut. Et Silvia.